Tiesitkö muuten, että tutkimusten mukaan äänekäs ryystäminen voi pitkällä juoksulla aiheuttaa kurkunpään syöpää? Ai tämäkö? Ei Jeesus. Ihan sama mitä sinulle sanoo. Et edes kuuntele. Hei sinun kanssa pysty keskustelemaan järkevästi. Totta kai pystyy. Yleensä vaan saa juttelukaveriksi ihan jotain muuta kuin kirjaviisaita nulikoita. Taasko on herra vitun viisaan päivän uutisen vuoro? Mikä juttu toi edes on, että sä luet yhden uutisen päivässä? En tiedä nyt miten sinun sukupolvi on sivistänyt itseään, mutta nykypäivänä seurataan uutisia. Ja nyt kun meillä sattuu olemaan vain tämä yksi lehti, ties kuinka pitkäksi aikaa, niin haluan sivistää itseäni ainakin yhdellä uutisella päivässä. Sen verran voi väläyttää mun sukupolvesta. Silloin luettiin uutiset ajallaan, eikä samaa lehteä kuukausitolkulla. Voisitko edes hetken olla hiljaa tai ryystämättä ja antaa minun keskittyä rauhassa? No sivistä nyt muakin samalla. Valaise meitä keltanokka vanhoilla uutisillas. Tänä vuonna tulee täyteen 100 vuotta Espanjataudin päättymisestä. Järkyttävä tauti. Tappoi arvioiden mukaan noin 70-100 miljoonaa ihmistä. No noiden lukujen valossa meidän pitäisi vaihtaa meidän jengin nimi Espanjan taudiksi. Espanjan tauti levisi koko maailmaan muutamassa kuukaudessa. Jo päivässä ihmiset sairastuivat niin pahasti, että iltaan mennessä yskivät jo verta. Ihan perus perjantai-ilta nakkikioskilla. Täällä mainitaan, että raju pandemia voisi tapahtua, jos väestöllä ei ole immuniteettia kyseiseen virukseen, tai se aiheuttaa pahan taudin ihmisiin, ja sillä on mahdollisuus siirtyä tehokkaasti kanssakävijästä toiseen. Ai. Tulee ihan kultaiset klamydia-ajat mieleen. Olet sairaampi kuin luulinkaan. Mutta kuvittele, miten haavoittuvainen nykyyhteiskunta on tuollaisen iskiessä. Ajattele, mitä tapahtuisi meidän bisneksille. Ensin pitäisi alkaa rajoittamaan muiden liikkumista ja sulkemaan kaikki omiin koteihinsa. Missään ei saisi käydä, kaikki yritykset sulkisivat ovensa. Ja kaikki hajoilisivat omissa kopperoissaan. Eikä kenelläkään olisi varaa meidän huippukamaan. Ihan turhaa spekulointia. Tällaisena näsäviisaiden nelisilmäjunnujen aikakaudella tuskin kukaan tartuttaa kehenkään edes sukupuolitauteja. Asetu nyt hetkeksi miettimään tilannetta. Ravintolat menisivät kiinni, julkinen liikenne, urheilu, festivaalit, kirjastot, tehtaat, kaupat, kaikki sulkisivat ovensa. Väitätkö, että juuri kun huuhkajat ovat päässeet arvokisoihin, niin joku vitun virus tulee ja jättää homman sikseen? Tai että mä en menisi pubiin jonkun flunssan takia. Ihan turhaa paskajaoa. Etkö sinä imbesili yhtään usko historiaan? Hei runkkari, kumpihan tässä on ikänsä nähden kerennyt tutkimaan historiaa? Ja jos sä jotain faktoja haluat, niin nykyään meillä on rokote joka lähtöön. Kuppakin lähtee ihan pelkällä pillerillä. Ei saatana sinun kanssa. Tajutko yhtään, jos jokin uusi paskatauti yllättää, niin rokotetta ei ole saatavilla moniin vuosiin. Sen kehittämiseen vaadittavassa ajassa ehtii kaikki jo turhautua toistensa karttamiseen niin vuolaasti, että veri alkaa vuotaa kadulla, kun protestoidaan kaiken maailman rajoituksia. Ja voin väittää, että osa mulkuista ei edes usko koko viruksen olemassaoloon. He jättävät kaikki päättäjien suositukset tekemättä. Älä mua kato. Kyllä mä pääni saan sekaisin ihan pubiin menemättäkin. Mun reseptillä oot säkin saanut maistaa säälittävän elämässä parasta pirtua täällä paskaloukussa.
houkussa. Ei rahtiliikennettä. Ei lentoliikennettä. Ei rajojen ylittämistä. Vaikea tilanne bisneksen kannalta. Eihän tän jumalauta muuttuisi ollenkaan. Salassahan tässä operoidaan nyttenkin. Kyllä tämä virkistystoimintabisneskin toimivan yhteiskunnan vaatii. Sitä paitsi, kun ihmiset eristetään kaikesta, mitä luulet meidän asiakaskunnalle tapahtuu? Vierotushoito. No, kyllä tällä lastilla nyt hetki pärjättäisi. Ehkä juuri pitäisimme asiakkaat tyytyväisenä ja uutta annosta vailla. Mutta jos pyörät lakkaavat pyörimästä, niin työpaikat häviävät. Kun ei ole töitä, niin ei ole ostovoimaa. Saappa sitten, kuka meidän viivatarjontaa kuluttaa? Aina löytyy ostajia. Jatketaan lastia vaikka ollaan täyteaineella ja siirrytään myymään kiveen arkkareille. Ei näin puhtaasta aineesta ole mitään hyötysuhdannetta sekoittaa kräkkiä. Sitä paitsi nämä ostajat, eli piripäät, ovat ensimmäisiä, ketkä häviävät katukuvasta, kun tämänkaltainen tilanne valtaa ihmiskunnan. Mutta itse asiassa, jos tätä oikein syvästi alkaa analysoimaan, niin lievä kaos virkavallassa ja hallinnossa antaisi sopivasti pieniä löysennyksiä muissa asioissa. Poliisit ja politiikan kusipäät olisivat liian kiireisiä omien perseidensä pelastamisessa. Ja normaalit kadun kulkijat hakisivat kaiken keskellä helpotusta työttömään elämäänsä. Mistäpä muualta kuin? Jumalauta kusipää. Tajuutko kuka tosta hyvästä menettää raajoja? Rauhoitu nyt, hyvä mies. Pomot ja vaikka koko komissio saisivat itse tulla vahtimaan lastia kuukausiksi. Otatko lisää kahvia? Vihdoin saatana yhteys. Päästään mahdollisesti pian pois täältä. Tai ainakin pääsen puhelun verran käymään ulkona. Tuo nyt kiskalta röökiä samalla, kun kerta pääset. No mitä helvettiä nyt? Kakista nyt ulos, saatana. Sä näytät ihan siltä, kun tuo äskeinen naurettava spekulointi olisi käynyt toteen. Sun naama
alkanut kyllästyttää mua niin paljon, että mun tekis mieli tehdä sille pintaremonttia. Nyt kerrot jumalauta! Mitä ne sanoo? Kerro! Luuliko tosiaan, että tuo äskeinen spekulointi olisi täällä meidän ihanasti kotona leikkiessä oikeesti tapahtunut? Sä läskiperse suotta huolestu. Sullahan taitaa vaikka pirtun tekemiseen, vaikka muuhun ihmeelliseen. Sähän on oikein McFucking kaive. Ja meidän sukupolvi. Ha! Eihän meidän sukupolvilla ole edes mahdollista nussia toisemme niitä sukupuolitauteja! Ja ei muuta kuin pilleriä suun vaan! Ja kaiken lisäksi vittu kelaat. Että oltais täällä noinkin fiksun kaverin kanssa koko maailman tilanne ennusteltu. Tässä saatanan homeloukussa. Ei nyt tollasta tapahdu vuonna 2020.